Terppa, toisen viikon lauantai. Ollaan Puolassa pitkällä Lodzin kaupungissa. Täällä pidetään kahden yön lepo. Ja tultiin Sepon kanssa katsoa tällaista muistomerkkiä. Tässä on ollut juutalaisketto. Lodzis asui ennen toista maailmansotaa Euroopan toiseksi isoin juutalaisyhteisö, yli 250 000 ihmistä. Ja ani harva niistä sitten säilyi hengissä. Mut, tuolla nyt on sitten koirilta pääsy kielletty, niin täytyy käydä kahdessa erässä. Katsotaan, jos mä saan jotain. Pääsen sinne sisään ja pääsen jotain kuvaamaan. Siinä näköjään sotavuodet merkitty vuodesta 39 vuoteen 45 tuohon aitaan. Sepon minuutiksi parkkia käyn kattoa Radegastin juna-asemaa. Tässä on mun käsittääkseen sitten väki työnnetty sinne tuhoamisvaiheessa sodan lopussa Auschwitziin menevää junaa. Ja tää on siitä merkittävä paikka, että täällä on viimeiset jäljellä olevat autenttiset junavaunut, millä ihmisiä kuljetettiin sinne. Näitä no leffoissa näkee, mutta tässä on nyt ihan aidot. Nyt sitten käymään. On muuten kohtuullisen ahdistava paikka. Maailmanluokan nähtävyys, mutta se täytyy sanoa, että mahtava hiljasta. Muutama hassu ihminen. Etähupsumpi juttu. Paitsi Sepon mielestä, kun ei se päässyt sisälle asti kasvamaan. Tämä on meidän Lodzin hotelli. En muista yhtään nimeä. Entinen juutalaisomistuksessa ollut tekstiilitehdas. Aika huikean näköinen rakennus. Ja hyvin toimii ilmastointi. Ravintola perus, palvelut perus. Ja hinta reilusti alle 50 yö plus koira plus pysäköinti. Hotel
Niin, just Hotel Focus Lodge. Ihan ok. Viikon sunnuntai ja ollaan lepopäivällä ja mennettiin lähteä shoppailemaan tällä se Lotsin eteläpuolella oleva outlet city. No se ei oo auki. Se kävi kääntymä sovella. Joo, tää on ihan jäätävän kokoinen paikka ja muistaakseni me käytiin 2-3 vuotta sitten täällä päin liikuttiin, mutta nyt kyllä vahvasti näyttää, että ei todellakaan ole auki tänään, tää ainakaan vielä. Tää on se kokoinen läävä, että Tuurin kyläkauppakin hiljenee. Kyllä näitä on monessa valtavan kokoisessa rakennuksessa näitä outletteja täällä. Eri firmojen loppumyyntikojuja. Tai mitään kojuja, vaan niillä on omat myymälät kojuja. Erikoista. Ovis lukee, että avoinna päivittäin 9-21. Paikan Fase-sivulla lukee, että avoinna. Ja paikan nettisivulla lukee, että avoinna, mutta silti ei risti siellä ole. Täällä on monta ihmistä käynyt kokeilemassa ovia, mutta... Palopaikat halli kiinni, niin me tultiin mielikuvittelemaan Lotsin juutalaiskettoa. Se on jatkunut tässä. Me ollaan aika keskellä. Tuossa on ollut tori. Tässä on mennyt raitiovaunulinja, niin kuin menee vielä tänä päivänäkin. Ja tästä on mennyt 3 siltaa sitten. Ylittäjänehän on tietysti purettu jo pois, mutta se gettoalue on jatkunut molemmin puolin tätä raitiovaunutietä tässä. Luonnollisesti keton asukkaita ei raitiovaunuihin päästetty sitten. Ei liity oikeastaan mitenkään toiseen maailmansotaan, mutta ihan mielenkiintoisena paikkana. Euroopan suurin juutalaisten hautausmaa täällä Lotsissa. Tää on jäätävän kokoinen. Oliko täällä 180 000 hautaa ja maailman suurin mausoleuma. Ja sisäänkäynti on ihan hiton vaikea löytää. Mä en muista minkä kadun kohdalla tää on. Ja täällä on aukioloajat, noitten ulkopuolella on ihan turha yrittää sisään. Jos käytte juutalaisella hautausmaalla, niin miehille pitäisi olla hattu päässä. Opittiin viime kerralla, kun oltiin Krakovassa. Niin ei kukaan nyt ulos heitä, mutta... Sisäänpääsy maksoi 10 slotia. 10 slotia per nokka, 2,5 euroa on maksettu. Ja päästään porttia sisäpuolelle kassamaan. On tää aika jäätävän kokoinen paikka. Tosi tiuhaa haudattu ja näyttäviä muistomerkkejä. Krakovassahan kun käytiin vastaavanlaisessa, niin siellä oli saksalaiset toisen maailmansodan aikaa repinyt noin kivet pois ja tehnyt niistä teitä. Ja ne oli sitten jälkikäteen tuotu takaisin. Ripoteltu mihin mikäkin, mutta täällä näkyisi olevan ihan ehkä originaaleilla paikoilla.
Ja tältä tää ravintola näyttää ulospäin. Tästä nyt pitää sitten arvata, että siellä on tosi makea ravintola sisällä. Mutta te, jotka olette jaksanut halpamatkalaisten reissua katsella, niin tiedätte. Hyvä vinkki korvata. Ruuat 245 slotia jaettuna neljällä litran punaviinia, alkujuomat, alkuruuat, pääruuat, jälkiruuat. Kaikki oli hyvää, juurevaa. Siis ulospäin näyttää ihan kökköseltä tää paikka, mutta mä en tiedä, ei tää varmaan kaikki vetoa, mutta tuota, meidän sielu osuu ja uppuu. Tää näyttää ulospäin ihan yksityisasunnolta, mutta vahingossa hylätyt yksityisasunnolta, mutta sisällä mitä ihanin ravintola. Jos satut tänne päin tulee, niin käy haukkaa, mutta ennen kuin tulee liian kalliiksi. Jonain päivänä tähänkään ei enää meikäläisille voi hotelli. No niin, tuossa on siis meidän hotelli. Ihan ok hotelli ja hyvin edullinen. Jopa puolalaisittain. Ja tässä vieressä on tällainen röpsähtäneen näköinen vanha rakennus. Tuosta meitä sisään. Siinä on restauratio. Ja se on se äskeinen mielettömän makea paikka. Kantsii kokeilla.